potentiaali. Sanottaisiko näin? Oli se. Saattaa olla jopa iskän elämän pisin tasaisella heitetty heitto. Se voisi olla. Teurastaja tässä, terve. Kuivasjärven kostajat tuli tänne rikkomaan kuoksaan 238 metriä. Katsotaan miten käy. Thank you.
vaikka, mutta näytti aika lupaavalta. Vielä noita. Entä sitten tuo tuuli on ollut vähän epäedullinen tuolla rinnalla? Kokeile, kun on vielä vähän luomassa tämä testi, kun saattaisi olla, kun tähän vähän harjoittelen tätä kiekkoa heittämään. Tämä voi olla tuossa pitkälle. Se on hyvä liino tässä. Kato. Pitkä. Tuli oma distanssi nyt. Vai vieläkö te ei? Kyllä vielä filmiä on, niin heitän tästä vielä nämä. Tämä filmi loppuu vielä. Ei niin. Ole vielä loppuu. Olisi hyvä se, että katsotaan, että me ei saa jopa pettää tuon kuvaa, että tulee sinun selkä. Joo, mietin väistää. Väistin väärään suuntaan, sori. Niin kuin se lähti tuonne antsaamaan, niin kameralla piti vettää samaan suuntaan, niin jipeä selkä. Kuivasjärven kostajat kävi vähän repimässä. Jori ja Hannu ja JP, eli teurastaja. Meillä tavoitteena rikkoa Kuoksan 238 metriä. Ja täytyy tietenkin muistaa, että me ollaan puolet vanhemmin kuin Kuoksa, niin meidän tarvii heittääkin vain puolet lyhyemmälle kuin Kuoksa. Eli meillä oli tavoitteena, että me saataisiin kahdella heitolla se Kuoksan 238 metriä. Ja se tietenkin kuvastaa myös sitä, että kuinka älyttömän kova se Kuoksan heitto on ollut, että me tarvitaan siihen kaksi niin täysmittaista distanssiheittoa, että me päästään saamaan. Ja me nippanappa päästiin. Meillä oli pisimmät heitot 121,5 metriä ja 119,5 metriä. Sitten oli paljon semmoista 110 ja 115 tämmöistä, mutta meillä meni toki tuossa vähän opetellessa, että miten heitetään distanssia, koska se on erilainen heitto kuitenkin kuin mikä on semmoinen tavallinen niin golf drive. Ja tuossa lopussa alkoi sitten vähän jo saamaan semmoista, että näin se pitää heittää, mutta sitten oli jo voimat aika lailla ehtinyt siinä. Mutta yhteismitta kahdella parhaalla heitolla meillä oli 241 metriä. Elikkä voitettiin Kuoksa 3 metrillä.
No, ei sillä nyt hirveästi ylpeillä voi, mutta niin kuin sanottaa, mulla on keski-ikäisiä, nelivitosia, jamppoja kaikki. Ja me tarvitaan kaksi heittoa siihen, mihin Kuoksa heittää yhden. Se on fakta. Hei, mutta kiitos, kun katsoit tämänkin videon ja hyviä heittoja sulle. Se on moro!